Sarjan neljäs osakilpailu Rallisprintin SM:ssä täällä Leppävirralla ja samalla kauden ensimmäinen sorapinnalla ajettava kisa on lähtenyt käyntiin. Me olemme täällä varikolla, täällä aika hiljaista, kun kuljettajat siirtyvät ensin tuonne lähtöpäähän ja tulevat sieltä sitten kilpaa ajaen takaisin tänne varikko- ja maalipäähän. Lähdetään seuraamaan päivän tapahtumia, kuinka täällä soralla suihkitaan. Tavaraa onko ammattimiehellä käsissä? Oli tuossa nolla-auton kyydissä. Miltä meno maistuu? No, meno oli tämmöisestä rallista pitävälle miehelle aivan huima hienoa, aivan todella hieno kokemus. Ja tämmöisellä vanhalla PDA-eskortilla noin sivuluista, kun meni vielä niin kuin vanhaan malliin, ja oli todella huima kokemus. Leppävirran kunta, onko se urheilijaystävällinen kunta? Meillä on kokonaisuutena erittäin urheilijaystävällinen kunta. Meillä on siis monessa lajissa kansallisia ja kansainvälisiä urheilijoita, menestyneitä sellaisia, ja me tuetaan urheilua. Meillä on monipuolista seuratoimintaa ja me nähdään ihan strategian kirjattuna tärkeäksi urheilun ja liikunnan, monipuolisen urheilun ja liikunnan tukeminen ja ylläpitäminen. Entäpä sitten tämä moottoriurheilu tänään täällä SM Rallisprintissä Leppävirralla. 19 Leppävirta Racing Teamin kuljettajaa ja näin ollen vahvaa tuntuu oleva toiminta. Onko kunta siinä jotenkin erityisesti mukana vai mistä tämä laaja harrastus? No kyllä laaja harrastuneisuuden ansio täytyy antaa ilman muuta meidän yksityisille suorittajille ja harrastajille. Siinä ei kunta voi ansioita ottaa. Me luodaan hyviä puitteita. Me tuetaan aika hyvin meidän seuratoimintaa ja sit meillä on ennen kaikkea kovat historialliset autourheiluperinteet, kovia menestyneitä yksilöitä ja jopa SM-sarjan huipputalleja, MM-rallitallejakin ollut täällä aikoina ihan vajaa reilu 10 vuotta sitten. Et kulttuuri on kova ja se näyttää jatkuvan. Se osallistujamäärä kertoo sen. Tänään ilmeisesti vielä toisi kertoihin kyytiin, kun on kypärä kädessä. No minun puolesta kyllä, mutta taitaa olla jono niin pitkä, että valitettavasti en pääse enää toista kertaa. SM-printin nelivetoluokan johto ennen Kai Hyttistä. Kuinka kova taistelu ja vääntö tulee tänään tällä Leppävirralla? No kyllähän se varmaan on kovaa taistelua, että täysillä pitää yrittää mennä ja toivotaan, että pistejohto säilyy, mutta on siellä muitakin kovia kavereja kuin Hyttisen Kaitsu, että katsotaan kisan jälkeen. Kuinka iso loikka on, kun olet viime aikoina kuitenkin vähän ollut niin kuin asfalttien erikoismies, niin pompata tänne hiekalle? Onhan se aika iso, että asfaltithan mulla meni tosi hyvin ja viikko sitten kävin Ruovirilla ajas yhden sorakisan alle, että on vähän kumminkin on kokemusta nyt soralta, mutta on se opettelua vielä. Nyt täytyy sanoa niin kuin James Hunt aina Mika Häkkiselle ennen starttia, että pidä hauskaa. Totta kai näistä nautitaan. Tästä huippujännittävästä pistetilanteesta lähdetään kauden toiseksi viimeiseen soralla ajattavan osakilpailuun. Nyt laitetaan kaasu pohjaan. Vuoden 2001 Suomen mestari Hannu Mäkiikola on jälleen mukana mestaruustaistelussa. Luokassa 5 kisaavan Mäkiikolan ajatuksena on pistejohdon vankistaminen ja mestaruuden uusiminen. Ensimmäinen kierros menee aikaan 1.42.09. Jari Lammin sivu voitti himoitun SM-tittelin vuonna 2000. Jälleen kiiluu mitali silmissä ja meno näyttää vakuuttavalta. Heinäpaalien vuoksi mutkiin täytyy tulla erityisen tarkasti, virheisiin ei ole varaa. Niitä ei tule, mutta silti 20 erottaa Lammin sivun kärjestä. Jari Putkinen tunnetaan näyttävästä ajotyylistä, välillä liiankin. Viime kausi päättyi osumaan nilsiäläisen petäjän kanssa, mutta nyt Mitsu pidetään nätisti reitillä. Hieman varovaiselta tällä kertaa näyttävä ajo ei riitä kärkeen, vaan eroa kertyy 3 sekuntia. Nyt tuodaan Mitsua kiukulla. Puikoissa on Aarni Mertanen. Mutkiin mennään todella kovaa ja näyttävästi, mutta silti tarkasti. Mertanen ei koko sarjaa ole kiertänyt. Toivottavasti ensi kaudella näyttävästi ajava kajaanilainen on mukana. Nyt eroa Mäkiikolaan kertyy 24.10. Kierrokset kohdilleen ja matkaan. Tapio Lauronen piiskaa Mitsua siihen malliin, että nyt nähdään uusi pohja-aika. Mutta maalissa selviää. Pieni liike startissa aiheutti varaslähdön ja näin avauskierros menee pipariksi.
Kai Hyttinen on ajanut aiemmissa osakilpailussa nelivetoisten niin sanotussa ralliautoluokassa, mutta pienten moottorisäätöjen jälkeen vaihtanut luokkaan 5. SM-sarjan kakkosen olevan Hyttisen ajo näyttää todella kliiniseltä. Turhiin sladeihin ei autoa päästetä ja kello tykkää. Kilpakumppanit pyörittelevät silmiään, kun Hyttinen täräyttää yli 2 sekunnin pohjat ja ottaa ykköspaikan. Luokassa 6 ajava Joni Nikko on SM-sarjassa 4. ja kaikki mahdollisuudet mestaruuteenkin on vielä olemassa. Edellisen kisan väliin jättäneellä Nikolla on selkä seinää vasten. 2 viimeistä täytyy onnistua, mikäli aikoo Suomen mestariksi. Nyt tulee ralliautoluokan pohjat ja Nikko on koko kilpailun toiseksi nopein ensimmäisen kierroksen jälkeen. Tommi Mäkisen tiimi on tuonut 2 japanilaisnuorukaista Leppävirralle tutustumaan tähän nopeatempoiseen lajiin. Hiroki Arai, tunnetun rallikuljettajan Toshihiron poika, ajaa ensimmäisellä kierroksella toiseksi 4,5 sekunnin päähän Nikosta. Toinen mukana oleva japanilainen Takamoto Katsuta on siirtynyt rallin maailman rata-autoilun puolelta. Se näkyy tarkoissa ajolinjoissa, autoa ei juuri mutkiin paiskita. Aika maalissa riittää 3. sijaan, eroa 1 tulee 6 sekuntia. Tommi Mäkinen Racingin logot on komeasti hatussa ja rinnassa. Onko tämä nyt niin kuin paluu menneisyyteen? No ehkä. Ehkä vähän joo, että silloin tällä on ollut tuossa Tommin projektissa mukana, varsinkin tässä nuorten kuljettajien koulutushommassa. Ja nyt ollaan täällä sprintissä ja huomenna jatketaan vähän testihommia ja viikon päästä SM, että jätkillä on aika hyvä ohjelma tälle vuodelle rakennettu, niin koitan vähän auttaa tässä ja olla poikien mukana. Japanilaiskuljettajia, millä on luonnehtisit, onko niin sanotusti vetomiehiä? No kyllä joo, ja hieno nähdä miten motivoituneita jätkät on. Kyllä ne on niin kuin hoksunut, että miten hieno tilaisuus niillä on mennä uralla eteenpäin ja keskittyä oikeasti vaan siihen itsensä kehittämiseen ja tehdä sitä, mitä ne tykkää tehdä. Kenen suojeluksessa nämä miehet on, kun heillä on mahdollisuus näin keskittyä? No kyllä se ihan niin kuin on tietysti Japanista tullut se isoin halu, että Toyota haluaisi, että kehitetään 2 japanilaista kuljettajaa ja sitten projekti on mikään 1 vuoden projekti, että katsotaan niin kuin vuosien aikana, mihin asti poikien kanssa päästään. Ja niin kuin tietysti meidänkin puolelta koskaan näin tavallaan laajaa kehitystyötä ollaan rakennettu, että ruvetaan niin kuin ihan alusta asti poikia viemään eteenpäin. Niin nyt sitten Mäkinen Racingin kanssa niin ollaan tehty hyvä ohjelma ja katsotaan, mihin asti päästään. Tasapisteessä Tomi Koirikiven kanssa 2-vetoisten kärjessä ennen tätä Leppävirran vetäisyä. Onko kuinka paljon perhosia vatsassa? Kyllä, aina sellainen pikku jännitys on päällänsä, että tasapisteessä tosiaan ollaan ja kummakin yrittää varmaan voitosta ajaa. Sä oot tuon reitin polkupyöräilyn läpi, onko se vaativa? On siellä sellaisia vaativia kohtia, että on nopeita mutkia ja sitten vähän sitä kiristävää siinä, että kyllä se on haastava pätkä. Mikä sellainen tuo MR2 on sitten, kun ruvetaan hyppimään, onko se siihen hommaan suunniteltu? No ei sitä nyt mahdottomiin pomppuihin, mutta ei siinä nyt pikkureukut ei mitään meinaa, että ei ne vauhtia hidasta. Siellä pahin kilpailija Mikael Vuotari sovitteli just kypärää päähän ja kohta lähtee Leppävirran Tivoli pyörimään milläs mielellä. Tasapisteessä? No tasapisteessä joo, että itse täytyisi nyt tänään saada taas luokkavoitto täydet pisteet ja toivoo, että Vuotarin Mikki olisi vaikka toinen, niin pääsisi Huittisissa sitten sen luokkaa haastamaan ja viemään siellä pisteitä, niin olisi mahdollisuuksia. Tietysti ei Hallian Tomppaa saa unohtaa. Silläkin on mahdollisuudet vielä täysiä pistepotti tai 4 täyteen pisteeseen. Että. Mites 2 orakisaa, tää Leppävirta ja Huittinen jäljellä? Onko se sun maku? No viime viikon loppuun Ruovedella oli ainakin ihan hyvä fiilis vetää, että hyvä aika olisi tullut, mutta moottori hajosi. Nyt on kunnos ja toivotaan, että kaikki pelaa. No ei kun flat out. Kyllä. 2-vetoisissa tilanne ennen 4. osakilpailua on tiukka. Ykkösluokassa Tomi Koirikivellä on siis kaikki mahdollisuudet mestaruuteen. Vain voitto mielessä reitillä kaahaava Koirikivi näyttää puhkuvan menohalua. Toyota taittuu kauniisti kaarteisiin ja kellot seisahtuvat 1.49.75 aikaan. Kari Leinolla on kisapelinä samanlainen Toyota MR2 kuin Koirikivellä.
Leinon ajokki vilkuttelee silmää katsojille, mutta tällä kertaa aika ei aivan kärkipaikalle riitä. Eroa tulee 8 sekuntia, mutta luokan kakkospaikka on hallussa avauskierroksen jälkeen. Toyotien kavalkaadi saa jatkoa. Tässä korollaa tuo Jari Mäki-Tammela. Kaksikko Mäki-Tammela ja Leino taistelevat tiukasti luokan kakkospaikasta. Koirikivi tuntuu olevan tavoittamattomissa. Mäki-Tammela ajaa kolmanneksi, jääden vain 2/10 Leinosta. Taistelu kaksivetoisten Suomen mestaruudesta kulminoituu Mikael Vuotarin tämän päivän suorituksiin. Kakkosluokan ensimmäisenä reitillä lähtenyt Vuotari asettaa raamit, mihin muilla on tähtäämistä. Pohja-aika on 1.49.82. Juha Lusa haastaa ensimmäisenä. Aivan terävimpään kärkeen SM-pisteissä ei Lusalla ole enää mahdollisuuksia, mutta osakilpailun ja luokan podiumpaikka kiinnostaa. Hyvä ajorytmi siivittää Lusan kakkospaikalle. Vuotariin tulee eroa 1.5 sekuntia. Kaasupohjassa mutkasta toiseen jo vuosikausia kirmanut Mika Rautiainen yrittää pestä kärkiajan. Vaikka ajo todella vauhdikkaalta näyttääkin, ei täydellistä onnistumista tule. Rautiainen jää kärjestä 2 sekuntia. Mika Lemmetillä on ollut tapahtumien sävyttämä kausi. Toisinaan laihialainen löytyy tukevasti kärkipaikalta ja toisinaan riivaa epäonni. Nyt kisa lähtee mainiosti käyntiin. Ajo on silmin nähden vauhdikasta ja uusi pohja-aika tulee reilun 10 erolla Vuotariin. Mikko Penttisellä ei tältä kaudelta ole kokemusta SM-kisoista. Nyt ollaan mukana ensimmäistä kertaa. Vauhti näyttää sopivan näihin karkeloihin oikein hyvin. Kotikulmilla kisaava Penttinen iskeytyy 3. 40 päähän ykköspaikasta. Jukka Vähämäen menoon ollaan tutustuttu aiemminkin ja aina se on yhtä säväyttävää. Hallitseva kaksivetoisten Suomen mestari lataa kovat piippuun ja antaa palaa. Tuplamestari on vedossa. Pohja-aika 1.47.71 on kova ja kilpakumppaneilla riittää tekemistä, mikäli aikovat Vähämäen piestä. Teemu Karpiola yrittää ensimmäisenä kammeta Vähämäkeä kärjestä. Alkumatkan sujuvuuden jälkeen autoon tulee ongelmia. Vauhti hiipuu ja aika painuu sekuntitolkulla kärjen taakse. Karpiolalla kaikki jää toisen kierroksen varaan. Tätä yleisö on tullut katsomaan. Antti Karhunen soittelee Sorateiden sinfonia starletillaan, mutta vaikka miten on yritys kohdallaan, ei riitä. Vähämäki pitää paikkansa ja Karhunen on toinen. Eroa jää 3.5 sekuntia. Janne Lopperin vuoro yrittää vallata kärkipaikka. Kun Bemari M3 kiitää sorapinnalla, näky on komea ja äänet hivelevät korvia. Mutta näyttävyyskään ei voi lahjoa kelloa, joten Lopperin on tyytyminen 3. sijaan 5 sekunnin päähän kärjestä. Luokassa 4 Tomi Halli on taistelemassa jo 7. Suomen mestaruudestaan. Etukulmaan jäänyt muovinriekalle kertoo siitä, että Hallia on edennyt todella tarkoilla linjoilla. Vauhti on kovaa ja aika hyvä. 1.49.27. Sitä muut lähtevät nyt alittamaan. Marko Mansikkamäki nähdään usein kärkitaistossa. Miten käy nyt? Yritystä on tien täydeltä ja Starlet kiitää laidasta laitaan. Aika kuitenkin painuu Hallian ajan taakse. Eroa tulee yli 2 sekuntia ja Mansikkamäki on 5. Harri Rutanen aloitti rallisprintin nuorten luokasta, joten lajikokemusta on kertynyt jo vuosien ajan. Nyt Rutasella lähtee kisa hyvin käyntiin, kun ensimmäisen kierroksen aika oikeuttaa 3. sijaan sekunnin kärjen perässä.
Tässä niin sanotussa ralliautoluokassa kisataan luonnollisesti myös etuvetoisilla. Opel Astraa vie tässä Teijo Karjalainen, joka onnistuu nappaamaan neljännen sijan ensimmäisen vedon jälkeen. Vielä jää vajaa 2 sekuntia kirittävää kärkeen. Toinen etuvetoa kovaa tuova kuljettaja tällä avauskierroksella on Jesse Turunen, joka esiintyi viime kaudella edukseen junnujen SM-rallien puolella. Nyt on Hallian kärkiaika uhattuna. 400 osaa jää silti marginaalia, joten Turunen ajaa toiseksi. Well, is it a big different when we are compare rally and rally sprint? Uh-huh. Here you must start flat out. Yes, that is most difficult things between, you know, rally and rally sprint. Always keep concentrate maximum. Yeah. Till finish, to start. So that is most difficult things I thought. How is this road? Is it good? Yeah, this road is quite not so wide, but a very fun and amazing road. Jumps? Not jumps. No jumps. <All right. laughs> Second round, a little bit better. Maybe. Yeah, I think so. I can follow some line from those guys that are running right now. So I think much more easier to drive it. All right, thank you. Pitkästä aikaa soraa pyörien alla ja aika avattu rengas. Oliko pitoa? No, välillä oli pitoa ja välillä ei. Että pito vaihteli ainakin omasta mielestä, mutta suhkoon tyytyväinen on suoritukseen. Että kyllähän se ajamattomuus näkyy, mutta ihan hyvin. Alusta pelasi, kaikki oli kunnossa? Kaikki pelaa hienosti, että nyt se on siinä ratin ja penkin välissä. Mutta katsotaan toinen kierros, jos ei oikein puhki mene, niin koitetaan vielä, mutta se nähdään sitten. 0-16 pohjat ensimmäisen kierroksen jälkeen omassa luokassa. Tiukalta vaikuttaa. Mites tuota välimatkaa nyt vähän kasvatettaisiin? No ei siinä mitään muuta kuin vähän yritystä nostaa. Että pitohan on ihan tautinen, että tuntuu, että ei tuo vehje mihinkään kulje tuolla, mutta ei mitään yrkkyä vaan lisää. Eli radan pito on toisin sanoen parantunut sitten jo vajaan 30 autoa aikana, kun tuossa nelivetomiehet sanoi, että on liukasta. No ainakin toi kumho tuntuu pitävän hyvin, että en mä tiedä, että tosi kova pito oli ja varmaan tokalla ringillä mä uskon, että vielä paranee vaan. No sitten vaan, jalka konehuoneessa. No näin pitää koittaa. Kolmantena luokassa ensimmäisen vedon jälkeen, näyttää olevan jotain remontin tynkää, mikä ongelma? Joo, no tartte hajosi tuossa ja sitten tuossa peltomutkissa niin osuin paaliin ja kääntyi toi ohjaus ja meni aurauskulma vähän sekaisin ja niitä vähän säädettiin tuossa. Onko kaikki nyt hyvin? No joo, kulmat saatiin kuntoon, mutta kun tuo tartti saisi vielä, että pääsis, saisi se käymään, niin muuten olisi kaikki hyvin. Mites tuo ekan kierroksen aika? Se oli tuommoisen 2,2 pohjista. Onko siihen paljon vielä lyötävissä parannusta? Joo, kyllä siihen tuli pari virhettä ja pari mutkaa valu pitkäksi, että ei ollut läheskään täydellinen kierros. Entäs tuo radan kunto, antaako se mahdollisuuden toisella kierroksella parantaa? No se vähän arveluttaa se alkupää, että kun huonoon kuntoon se menee, että olisi tarvinnut ekalla se aika saada, mutta yritetään parantaa. Junioreiden SM-pistetilanne näyttää tältä. Useammalla kuljettajalla on vielä mahdollisuudet kultaan. Myös junnujen ralli SM:ssä mitallitaistossa mukana oleva Henri Laitinen ajaa voittoon 7-luokassa vajaan 2 sekunnin erolla Antti Kuusistoon. Juho Mäkitammela on tässä kapinassa 3. Luokassa 8 Matti Ala-Rautalahti ottaa ykköspaikan vakuuttavalla yli 4 sekunnin erolla, ollen samalla junnujen nopein 2-vetokuljettaja. Toisella kierroksella ulos ajanut Aki Sahila on toinen ja 3. on Henri Pitkänen. Juha-Pekka Pesonen laulattaa fiestaansa 9-luokan nopeinta kyytiä. Eroa 2. ajaneeseen Atte Olkkoseen kertyy 1,5 sekuntia. 3. tässä luokassa ajaa Oskari Kauhanen. Luokassa 10 voiton ottaa komeasti Astraa paiskova Janne Koskinen, jonka voittomarginaali on lopulta todella pieni. 2. ajaa 30 erolla Markus Juntunen ja 3. on Risto Pelkonen. Nelivetoiset erityisesti sprinttiin tarkoitetut ajokit kisaavat luokassa 11 ja näiden kapinan ykkönen on Juha Vinni. Samuli Pokela ajaa 2. jääden Vinnistä 4 sekuntia, Ville Pynnönen on 3.
Nelikköjen ralliauto luokassa 12 voittoon kaasuttelee Juha Heinonen. Voitto Leppävirralta tulee hyvään saumaan, sillä ennen finaalikisaa Heinonen siirtyy junnujen SM-sarjan johtoon. Toiseksi ajaa Risto Immonen 5 sekunnin erolla Heinoseen. Junioreiden yleiskisan voittoon. Oliko Leppävirran paana sopivaa Mitsulla? Joo, kyllä oli. Tosi hieno paana oli, että pysyy aika hyvässä kunnossakin vielä. Nelivedosta oli apua, kun sai vedellä isot mäet hyvin ylös. Joo, kyllä se tuohon mäkeen, ylämäkeen nousee hienosti kyllä. Että... Oliko taistelu tiukka? Oli se kyllä meillä yleiskilpailussa aina. Paljonko oli ero? 70 jäi Heinosen Jussi ehdoa. Senioreiden luokassa 17 Tarmo Ollila on pitelemätön ja ottaa voiton. Leif Tuomela on toinen ja Lasse Hirvijärvi kolmas. Timo Malava voittaa senioreiden luokan 18, Harry Nieminen on toinen ja kolmanneksi ajaa Kari Roivainen. Tänään täällä Leppävirralla luokkavoitto ja saman tien taisi varmistua tuo senioreiden Suomi Cupin kokonaisvoitto myöskin. Sillä lailla huhu kertoo, että se olisi sillä jo tulossa tällä suorituksella, mutta kun siinä on se yksi nelossia, niin mä yritän sen parantaa siellä pois. Ja Huittisissa sitä on hyvä koittaa. No siellä olisi koitettava, että kyllä sinne lähdetään ihan tosi mielessä ajaa Huittisiin, että se on niin hieno pätkä ajaa. Nuoretkin kisaavat kahdessa luokassa. Luokan 13 voittaja on Juho Koskilammi. Toiseksi ajaa Niko Valkonen ja kolmanneksi Toni Reijonen. Luokassa 14 Jani Luhtaniemi nousee korkeammalle korokkeelle. Toiseksi ajaa Heikki Leinonen ja kolmanneksi Roope Suomalainen. Vakio 1600-luokan voittajaksi ajoi Citroenilla Pasi Martikainen. Jyri Räsänen tuo korollansa kakkoseksi ja kolmanneksi tulee Heikki Hassinen. Naisten luokan valtiatar Leppävirralla on eskortilla kisannut Päivi Malinen. Toiseksi kurvailee Minna Ahola ja kolmanneksi Sirpa Kaski. Kolmannella sijalla on Kaski sinetöi naisten cup-voiton itselleen jo ennen Huittisten päätöskisaa. Naisten Suomi Cupin mestaruus ratkesi tänään täällä Leppävirralla kolmannella tilalla. Miltä se nyt tuntuu? Kiitoksia ja hyvältä tuntuu näin 5 vuoden ajamisen tauon jälkeen. Niin sulla on 5 vuoden ajotauko. Paljonko oli sitä ennen ajovuosi? No niitä tuli vajaa 10. Onko aikaisemmin tämän tyylistä saavutusta? No rallin puolelta Lady Cupin mestaruus on vuodelta 2005. No sähän oot sitten niin sanottu vanha tekijä. Vanha tekijä. Me onnitellaan oikein kovasti ja ajatko vielä päätöskisa Huittisissa? No katsotaan, jos auto on vielä ehjä, että se tuossa toisella lenkillä hieman vaurioitu, niin yritetään olla mukana sielläkin. Edessä on toinen ja ratkaiseva kierros, joten mestaruustaistot tiivistyvät. Luokassa 1 Jari Mäkitammela lähtee toiselle ringille kolmospaikalta. Mäkitammela ei onnistu parantamaan aikaansa, mutta pitää sijoituksensa. 2 Leino parantaa aikaansa sekunnin verran, mutta sijoitus ei muutu, vaan Leino on kisassa toinen. Ensimmäisellä kierroksella muille luun kurkkuun lyönyt Tomi Koirikivi lohkaisee ajastaan vielä muutaman kymmenyksen pois. Voitto tulee yli 7 sekunnin erolla ja Koirikivi tarraa lujalla otteella kiinni SM-mitalliin. Jääkö Huittisiin vielä paljon setvittävää? No tasapisteessä ollaan Vuotarin kanssa nyt. Että miten sitten sarjasääntö sanoo, että tasapistetilanteessa tulee käymään, että ei viimeisessä osakilpailussa nyt ei ole oikeastaan panosta, kun molemmilla on täydet sarjapisteet, 4 kilpailusta 44 pistettä, niin se, miten sääntö sitten sanoo, niin se ratkeaa nyt sitten sen mukaan. Kakkosluokassa Mikko Penttinen ajoi kelpoajan ensimmäisellä yrityksellä. Toisella ei tule parannusta eikä sijoituskaan muutu, joten Penttinen on kolmas. Luokan voitto on nyt 2 kauppa. Mika Lemmetti vastaa Mikael Vuotari. Lemmetti lähtee puolustamaan johtoasemaansa. Ajan parannus ei onnistu ja Lemmetti joutuu odottelemaan Vuotarin vastausta. Mikael Vuotarilla kiiluu silmissä SM-kulta ja se vauhdittaa parkanolaisen matkaa. Asetelmat ovat selvät. Lemmetin ohi pitää kiilata, ottaa voitto ja sitä kautta mestaruus. Aika paranee lähes 2 sekuntia ja kääntää tiukan taistelun Vuotarille. Leppävirralla juhlitaan kauden ensimmäistä Suomen mestaria. SM-rallisprintin sääntöjen mukaan ja pistelaskujen mukaan sinä olet nyt 2-vetoisten Suomen mestari. Onneksi olkoon.
kiitoksia. Aivan huikea fiilis on kyllä. Että. Minkälainen tämä kausi on kaiken kaikkiaan ollut? Tämä kausi on ollut, että talvella lähdettiin siellä Lapualla talvikisa ja sieltä tuli voitto. Ja nyt tähän asti on joka SMS tullut sitten niin luokkavoitto, että täydet pisteet tähän asti. No eihän siitä voi olla tuloksena muuta kuin mestaruus. Minkälainen porukka sulle on tätä mestaruutta ollut tekemässä? No tietysti oma isä on autoa laittanut paljon ja korjannut ja perheen mukana. Ja sitten kaikki sponsorit on tärkeitä, että heille iso kiitos siitä, että ne on ollut siinä vahvasti hommassa mukana. Ja me onnitellaan myös. Joo, kiitoksia. Luokassa 3 Teemu Karpiolan auto ei toiminut avauskiekalla, mutta nyt toimii. Aika paranee 20 sekuntia ja se nostaa Karpiolan viimeiseltä sijalta tässä vaiheessa toiseksi. Antti Karhunen lähtee kakkospaikalta toiselle kierrokselle. Aika paranee, mutta eroa Karpiolaan jää 40 ja Karhunen putoaa kolmanneksi. Mitalitaistelussa neljäntenä ollut Jukka Vähämäki starttaa toiselle ringille. Kuten muutkin, myös Vähämäki petraa aikaansa eikä johtopaikka ole uhattuna. Voitto irtoaa yli 3 sekunnin erolla ja Vähämäki on kiinni mitallissa. Tänään voitto täällä Leppävirralla omassa luokassa. Ja tilanne on nyt sitten sillä lailla kimurantti, että Huittisissa sinä ja Tomi Hallia ratkotte tämän pronssimitalin kohtaloon. Millaisella lailla tuonne Huittisiin lähdetään valmistautumaan? No se pitää lähteä tietysti voittamaan luokka sinne ja sitten se jää Tompasta kiinni, mitä se tekee. Että jos me molemmat voitamme luokan, niin silloin todennäköisesti Tomppa nousee pronssille. Että se on toi pistelasku menee sillä lailla. Mutta hyvin on tasaväkistä. Tasaväkistä on joo, että mahdollisuudet on vielä ihan hyvät. Että. Joo, mutta tämähän se on racingin suola. Nimenomaan joo, se on mukavaa, kun se jää viimeiseen kisaan se ratkaisu. Nelosluokassa Harri Rutanen lähtee kohentamaan tulostaan. Kolmospaikka on kuitenkin Rutasen heiniä, vaikka aika muutaman kymmenyksen paraneekin. Jesse Turunen tähtää korkeimmalle korokkeelle ja pitää pedalin pohjassa lähdöstä maaliin. Aika paranee yli 1,5 sekuntia, joten hurjaa on Honda-miehen meno. Nyt ykköspaikalle, kun Hallia odottelee vielä vuoroaan. Jälleen ollaan tilanteessa, jossa ratkaistaan mitallien kohtalo. Jo ensimmäisellä kierroksella nähtiin, että Tomi Hallian ajolinjat olivat todella ahnaat ja tarkat. Vauhti on tautista. Kaikesta näkee, että nyt ajetaan kohti voittoa. Maalissa kuitenkin tapahtuu. Linja karkaa leveäksi ja bemari tärähtää rajusti paaliin. Siinä valuu mestaruushaaveet aivan kalkkiviivoille ja tämä sinetöi voiton Jesse Turuselle. 2-vetoisten ralliautoluokan voitto. Minkäs monen ottelu se tänään oli? No ei se helpolla tullut, että vähän kuumetta tuossa aamulla oli ja tälleen, mutta en kyllä kovempaa pääse ennen, että pitää olla tyytyväinen omaan ajoon. Onko nyt olo minkälainen, onko yhtään kuumeet laskenut, kun tuli vähän pois painetta? No makkaraperunat on mahassa, niin kyllä se helpottaa. Sä ajoit myöskin Junnu Ralli SM:ää viime vuonna. Heitit kuitenkin kesken, minkä takia? No eipä se, kun ensin hajoaa moottori ja sitten ei pysy ojien välissä, niin se vähän haittaa ajamista. Luokassa 5 Tapio Lauronen pilasi avauskiekkansa vilppilähtöön. Nyt ei startissa hötkyyty, vaan lähtö otetaan maltilla. Lauronen piiskaa ajokkiaan hurjaan vauhtiin ja nousee kohisten tuloksissa. Viimeiseltä sijalta tässä vaiheessa kakkospaikalle. Jari Putkinen ei varmasti ollut tyytyväinen ensimmäisen kierroksen aikaansa, joten nyt tullaan kiukulla. Ajolinjoja on toiselle ringille tarkistettu siistimpään suuntaan ja aika paranee peräti 4 sekuntia. Se nostaa Putkisen 6. sijalta kakkoseksi. Jo avauskierroksella Kai Hyttinen esitteli vauhtiaan, joka oli ylitse muiden. 2 kierrosta ja molemmille päivän kovimmat ajat, joten voittajasta ei ole epäselvyyttä. Tällä voitolla Hyttinen tarrasi kiinni 4-vetoisten Suomen mestaruuteen, joka ratkeaa vasta finaalikisassa. Voitto tuli. Mikä oli avainsana?
No näinhän isot pojat sanoo, että teho on nopeuden valtti, mutta en näe siinä, mutta siinä oli edellisessä kisassa se, että oli niin vähän osaottajia ja näytti tännekin, että en, ja epäilin itse, että tie vaatisi enemmän tehoja, niin lähin siksi siihen. Ja nyt sitten voitto. Miten tämä toinen kierros meni? Paransi aika? Vähäsen sitä kainuulaista yliyrittämistä vaan pois ja rauhoittaa, niin se näkyy vaan aika paraneva. Kutosluokassa japanilaisvieraat kävivät kovaa taistelua kärkisijoista. Takamoto Katsuta oli avauksen jälkeen kolmantena, mutta hurja 4 sekunnin parannus nostaa Takamoton toiseksi. Hiroki Arai yrittää suistaa kilpakumppaninsa takaisin pronssikantaan. Aika paranee 1,5 sekuntia, mutta eroa jää vielä 0,5 sekuntia, joten Arai on kolmas. Joni Nikko mieli mestariksi. Leppävirralta on kahmittava mahdollisimman suuri pistesaalis, jotta tuo haave jää eloon. Nikko onnistuu toisellakin kierroksella, parantaa aikansa vajaan sekunnin ja voittaa. Myös Nikko ilmoittautuu mestaruusjahtiin. Ralliautoluokan voitto tänään täällä Leppävirralla. Toisella kierroksella hyvä aika. Miltä tuo rata maistuu? Kyllä se hyvälle maistuu. Vauhdikas rata ja paali ehkä vähän liikaa viljelty, että joutuu joka kuudessa vähän kierrellä, mutta tuota, mukava päästä. No, pääsi että vauhtia, niin aina mukava päästä. Suomen nopein sarja. Mikael Vuotari on kaksivetoisten Suomen mestari 2015. Nelivetoisten mestaruus ja muiden mitallien osoitteet ratkaistaan viimeisessä kilpailussa. Näin päästeltiin tänään täällä Leppävirralla Savon sydämessä. Jatketaan sprintin finaalin merkeissä lokakuussa Huittisissa.